Aa, sä oot täällä. Ei! Mitä? No niin, tervetuloa hyvät rakkaat katsojat Upside Down Minecraft-sarjan pariin. Tänään meillä on Lerppu 1 täällä mukana. Tervetuloa Lerpulle. Joo, kiitos, kiitos ja saa nähdä mitä tästä sarjasta sitten tulee. Siis jos ette tiedä mikä tämä Upside Down, niin täällä on tuolla sulkerboksissa on tommosia ankkureita. Ne merkitsee sitä, että miten päin me ollaan tässä Minecraftissa, eli miten painevoima merkitsee. Eli jos ankkuri on ylöspäin, niin me olemme ylösalaisin. Ja jos on ankkuri sivuttain, niin me olemme sivuttain. Ja tässä ensimmäisessä jaksossa arvataan rouletella tämä meidän ensimmäinen haaste. Ja katsomme tästä, jännittää kyllä vähän mikä tulee, mutta painakaa peukku ylös videolle, tilatkaa ihmeessä kanava alta. Tämän jakson on ankkuri oikea alas. Ha? Onko semmoista? Ankkuri oikea, ha? Vai oikealle päin ankkuri? Oikea alas. Eli tuo. Ha? Voi hyvä. Oi. No niin. Mihin päin me ollaan niinku kallellaan? Mitä? Mä olen mihin päin me ollaan kallellaan nyt sitten? Me olemme tänne päin kallellaan, okei. Okay. Että kone. noi... On niin puuta sitten vaan tosta. Eli joo, puuta. Puuta tämmöisessä ihmeellisessä Minecraft-maailmassa. Ja mä pistän joka jakson lopussa kyselyn tonne YouTube-yhteisöön, minun yhteisövälilehelle. Että mikä ankkuri on seuraavaan jaksoon? Sinne saatte päästä äänestämään. Te vaikutatte tähän asiaan ja... Eikä siinä. Lammas kattoo ihmeessään tossa, että miten me ollaan ihan väärinpäin tässä. No tuntuu, että kannattaa ehkä tehdä joku chesti, että jos lipsahtaa, niin ei ainakaan menisi kaikki tavarat heti. Joo, se on vähän. Me olemme kaikki tottuneet pelaamaan Minecraftia ihan normaalisti, normaaliin päin, mutta nyt me joudutamme tässä jaksossa olemaan tälleen päin. Nyt tämä ainakin on helppo niin kuin mennä maan alle tälle. Että, no joo. Että ei siinä, ei ainakaan laavaan tipu. Mutta me pelaamme 1.12.2 versiota, joten tämä on aika vanha versio, ei ole pikliin, että me joudutaan aavikollekin mennä hakkaan joissakin jaksossa sitten, kun me tarvitaan niitä sinne endiin. Niin. Blokkeja tässä joutuu käyttää aika paljon, kun jos on niinku vaikka väärinpäin, niin pitäähän meidän päästä niinku liikkumaan. Mutta hyi, tämä oikeasti alkaa jo tuntumaan silleen niinku silmissä, kun tämä on niin väärinpäin. Mä en pysty craftaan aseita. Miten et pysty? Sitä mäkin mietin. Seksi sille, että kolme tollaista länkkiä tohon ylös ja sitten kaksi tikkua alas, tulee hakku. Joo. Ei tuu mitään. Mulla tuli. Ootan nää. Mä voin tehdä sulle, jos Ei mun näy edes hakee täältä opaskirjastakaan, niin täälläkään näy niitä. Onkohan sulla joku rakentamis? En tiedä. Pystytkö nää tuhoamaan mitään? Pystyn joo. Ota siitä. Tähän. No nyt kiitti. Kun on täällä maan alla, niin ei oikein huomaa tätä eroa. Ei huomaa. Tää maailma on nyt niinku jättimäinen seinä tai semmonen. Näitä eläimiäkin nyt on vaikea tappaa muuten. Joo. Todella. Tässä sitä lähtee maan alle. Vai mitä meillä olisi pläänis seuraavaksi? Tarvitaan ruokaa kyllä ensimmäisenä.
Ehkä näitä blokkeja kannattaa nyt hakata, niin me saa päästään tonne ylös hakkaamaan eläimiä. No niin, nyt mä pystyn rakentamaan näitä. No niin. Joo, jos me tähän rakennetaan semmonen kato tasainen alue. Me voitais siihen rakentaa taloa vähän niinku. Joo. Tässä on tää sulkerboksi, pitäisikö meidän niinku sen ympärille ruveta? Niin voi ja joo. Mut miten tässä voi nyt hahmottaa mitään, kun tää on niin väärinpäin? No tähän... Tiedätkö sitten seuraavassa jaksossa, kun me ollaan oikeinpäin, katsotaan, että meillä on talo tuossa niinku... Tolleen ihmeellisesti. Nee. No ei siinä mitään, ei siinä mitään. Jos maa on tässä, missä on tämä sulkerboksi vaikka. Joo. Tää niinku sen alla vai? Joo, tolleen just. Mutta kuinka iso tästä pitäisi tulla? No... En tiedä kyllä. Pitäisköhän meillä tässä sellainen talo, mikä on niinku jokaiselle tämmöselle ankkureille sopiva? Niin, no meneehän ne kaikki kyllä samassakin kuin jotain, no en tiedä. Tuossa on toi sängyt sitten, että mitäs me ne saadaan. Ne on tolle. Okay. Nehän saa niinku siis hakattua ja... Niin, totta. Mutta toisaalta niitä ei pysty laittamaan varmaan niinku tälleen... Pystyyköhän niitä muuta... Ei kyllä taida pystyä laittamaan. Nukuuko mä ihmeellisesti? Tuntuu vähän sille. Mitä sä toisit tossa sängyssä niinku... Miten mä? Oho, tää vähän hypyttää. Mites muuten kun spawnaa, eikä tipu tonne? Ei, mitä just tapahtui? Mä kippaan. Mä oon blokin sisässä. Aah. Siis mitä ihmettä? Ai. Okei, meidän pitää nuo sängyt kato laittaa oikein. Tälleen niinku, tälleen oikein päin. Muuten mulle tapahtuu tolleen nyt. Ota tosta, noin. Hei, tämä ei niinku oikeesti. Jos mä laitan tuohon sen... Irttitalo tulee tästä. Jos mä kato teen tälle, se... Se on kato tossa. Noin. Mä en voi mitenkään joutua blokiin sisään tossa, kun se on tuossa ilmassa. Aa. En tiedä, oliko huono vähän idea tuohon laittaa. Mä koitan kans laittaa tänne. Meikälä ensimmäinen kuolema ihan vaan jostakin ihme sängystä. Tukottoon tänne, tähän saisi ainakin. Oota, kun mä pääsen jostakin. Jos sitä laittais vielä tonne päin. Tässä on meidän kellari. Niin joo, täällä joo, siellä. Mä tuon tämän... Mä en voinut tossa oikeesti tehdä yhtään. Ehkä mä olisin voinut sen blokiin tällä kivilapiolla ehkä hakata, mutta en mä tiedä, voinut sitäkään. No niin, meillä alkaa... Jos tossa on tolleen toi, niin... Niin, tuo... Kuolevaan sitten. Niin, se pitää testata. Mullahan kato on tuolla... Tuolla tolleen ilmassa, niin mä en voi mitenkään joutua blogiin sisälle. Joo. Mutta mistä me rakennetaan talo? Olisiko se puusta? Miten mä saan puuta niin paljon? Mulla oli tää muuten tää uuni, niin mä voin laittaa tää uuni, mutta hei, tuo. Hei, mä olisin muuten hiiltä. Oi, sun... Oi, vitsi täällä vedessä on vaikea olla. Mä voisin lähteä hakkaa vähän, okei, tota... Miten mä pääsin täältä vedessä? Mä kuulen muuten skeletonin ääni. Onko siellä joku luola? On varma. Tähän täytyis varmaan joku jonkunmuotoinen kattokin sitten saada rakennettua, jos... Siinä on hyvä pohja ainakin tälle. Vettä. Täällä saattaa olla muuten luola täällä. Eiku, tuolla on muuten luola.
Pitäisikö mennä vaan kattoon sitä? Niin, miten me saadaan noita, tuonut noita lehmiä ja noita noin? No lehmätkin pitäisi saada aitaukseen. No miten se onnistuu? Siis nää mobitkin on väärinpäin, ei vitsi. Apua. Se tappoi ton skeletoni. Okei, tuolla on toinenkin creeperi. Haluatko ne tulla tänne? Täällä on tuo luola. Joo. Mä otan vähän. Tää on muuten aika hienot portat kyllä tässä, että kuninkaalliset portaat. Mulla on pää ihan pyörällä, mä... Ottaako aivoi? Tää pää, noin. Vähä. Siis tää aiva... Onneksi ei tarvitse yhden jakson verran kärsiä tämmöisestä erilaisesta. Joo, täällä onkin kunnon luola. Mutta siellä on creeperi tuolla sitten ylhäällä. Sieltä ne tulee! Hui vitsi. Oi vitsi, noi koalit menee tonne kattoon. En sano niitä tuolta. Mä en nyt ihmettele, että miten päin tää maailma oikein on. No nee. Eiku niin on väin, me ollaan niinku... tässä oikeassa. Okei. Okay. Aa, sä oot siellä jo. Mä en tullut... hetkinen. Meneekö tää niinku ylöspäin täällä? Eiku... oota, aa. Täälläkin on... täälläkin on... tää on kato... se on joko tuolla, hetkinen. Oi, täällä on skeletoni. Ja noitakin on apua. Elää nyt jaksa. Hauskasti nuo soihut kyllä menee tuohon seinään, mutta... meikä tulee kohta, meikä tulee mukaan. Älä kippaa. No. Oliko se siellä ylhäällä? Joo, tässä. Täällä ihan... mikä tossa? Elikkä joo... zombi tolleen... kävelee seinää pitkin täällä. kaikki kävelee seinää pitkin. Sitä vähän soihtuja. Eli tässä on tämä... lattia, okei, okay, joo. Ihanaa rautaa, me saadaan tosta hyvät suojat. Tosta pääsee niinku kuolemaa. Joo. Ei kannata. Tässä on ihan vieressä tää valkoviina noita. Niin no. Se on tuolla, onko tuolla ylhäällä sitten? Tuolla on kyllä ärsyttävä ääni. Jep. Kylläpä ärsyttäviä. Mihin suuntaan tää luola niinku oikeesti menee? Jos toi olisi lattia, niin se menee niinku... ei täällä on lainoita! Hankala kyllä niinku... noita tuu tänne nyt! Siis tää on aiva. Ei vitsi toi. Miten ton saa tapettua toi? Ei! Ai! Me muuten kipataan ihan just! Ei! Vitsi, ne näyttää ihan tyhy ouvolta nämä niinku... nämä meidän rakennukset, kun nää on oikein päin. Ei, mä oon blokkien sisässä, pitää... Noniin. Miten sä menit blokkiin sisälle? En tiiä. Mihin me mentiin ees? Kyllä tässä on tämä. Sieltä luolasta vaan ylös tai alas tai sivulle, enpä ole varmaan. Okei, mentiin tänne. Voitko kuolla jo? Paljon sulla HP:tä? Ui!
tipuin täältä. Miksi niitä täällä on näin paljon HP:tä tällä jätkällä? No niin, nyt se kippasi. No niin, mä sain mun kamat takas. Hyvä. Nyt. Mutta missä se ankkuria? Otitko nää se ankkuri sillä? Ei mulla kuin yksi ankkuri vaan. Ei sun tuolla ylhäällä. No niin, vihdoinkin oikee päin. Takaisin täällä. Pitäisikö mulla tulla nyt ylös? Joo, ton nukkuu. Ootapa, mihin päin mä meen? Menkö mä alas vai? Joo, mä menen täältä. Juu, mä tuun nyt nukkumaan. Mä menen... Ai, mulla on taas vähän huono fiilis tästä nukkumisesta. Miten niin? Mä jään varmaan tonne blogin sisään taas. Hei, tiedätkö mitä? Tiedätkö mitä? Mä kuolen nyt, kun mä menen tonne, lennän tonne. Ei! Huh. Ja mä oon blogin sisässä. Voi Jeesus. Tämä on tämä Minecrafti tämmöstä. Nyky-Minecrafti on tämmöstä näin. Älkää pelatko Minecraftia tämän jälkeen. Ei. Siis mihin sisään mä jouduin? Joudun mä... No mäkin jouduin aikaisemmin silloin. Täällä on mun kamaa niinku. Joudun mä tohon. Vitsi, tää on niinku ihan... Elikkä oh, joo, siitä vähän ruokaa. Pistetään raudat sulamaan sinne ja... No meidän pitäis tätä taloa alkaa pesäämään. Miten mä saan sen sängyn tohon laitettua? Pitääks laittaa... Se pitää laittaa niinku tuohon noin. Tuo. Niin, mut tuohon tähän päälle. Miksi se menee? Noni. Nytte. Sitten mä rakennan tohon sellaisen seinän. Mitäs sitten? Pitäisikö... Tarvitaanko me ruokaa? Tietenkin. No varmaan vähän tarvittais. Mutta miten me saadaan? Meidän pitäisi ehkä vaan tehdä lisää niitä käytäviä tonne ylöspäin. Niin pitää. Mulla menee tää Lapinjoki ihan rikki kohta. Lammas ei kuollu. Noni. Ihana lammas. Ei mä saa yhden osuman tuohon lampaaseen, mutta se sitten se lähtee karkuun. Oi, sieltä ensimmäiset ruuat. Ja tää niinku... Ai, sieltä tuli sitten lehmänlihaa ja nahkaa. Kyllähän tää näinkin luonnistuu. Joo. Pikkuhiljaa. Pikku hiljaa tässä. Onko tässä versiossa mehiläispesiä? Ei oo. Okei, no ei toi sit oo. Mehiläispesät tuli 1 piste. Tuliko ne 17 vai 16? Lammas. Ui lampaita. Yes. Ja sit se lähtee pakoon. Oi. Hyppää ja hakkaa kerran, niin se ne kuolee. Ja saa siitä hienon... Se on varmaan se kovin lämä mitä ne antaa tämän kirves ainakin. Aa, sä oot täällä. Ei! Mitä? Mitä tässä tapahtui? No mä yritin tulla sinne, mutta se meni hoi sitä blogista. Ei, siis. Mitä se mun reitti nyt on?
Tää on niinku ihan... Joo. Täällä on meitsin tota... tavarat. Täällä mun reitti. Mut joo, eikä siinä. Kiitoksia kun katsoit tämän ensimmäisen jakson. Ja muista käydä laittamassa sinun äänesi tonne YouTube-yhteisöön välilehelle. Sinne tulee se, just se kysymys, että mikä ankkuri seuraava jakso on. Te pystytte vain vaikuttamaan siihen. Me ei. Ja eikä siinä. Kiitoksia Lerppu tästä jaksosta ja väärinpäin iloja. Ja... joo. Tota, nähdään ensi videossa tuossa meidän osalta. Morjens!